Terve ihmiset! Olen venäläinen ihminen ja tänään minä teen haasteen. Anteeksi, minä puhun tuolla hiljaisella äänellä, koska siellä nukkuu mama. Mutta minä haluan sanoa, että Facebookissa minä näen monta ihmistä, yleensä miestä, kunnon suomalaista miestä, kuka tekee kaljahaaste. Ja minä haluan tehdä oma haaste. Minä en juo suomalaista kaljaa. Minä en juo sitä. Minä haluan tehdä venäläinen vodka-haaste teille toki nähtäväksi. Ja haluan, että huomenna suomalaiset voittavat ruotsalaiset. Koska ruotsalaiset ovat tämmöisiä fruity ihmisiä. Ja minä en usko, että ne voittavat meidän suomalaiset jellonat. Ja nyt minä vedän tämän vodkan, mutta ennen tätä haluan sanoa, että minä haluaisin nostaa seisomaan, mutta minä en voi, koska sitten pitää pysäyttää kamera. Ja minä en voi jättää teitä odottamaan. Ja minä en osaa editoida koneella tätä videota. En mä nyt teknologia rupea tässä soveltamaan teille. Minä vain juon tämän vodkan, mutta ennen haluan sanoa, että toivotan teille terveyttä, toivotan teille rakkautta, kauneutta, kaikkea. Minä rakastan teidät todella paljon minun sydämestäni. Oi, jellonat voittakoon. Piristi todella hyvin, oikein liusui alas, niin kuin minä tykkään saunan jälkeen ottaa. Muuten huomenna on sauna, mennään sitten juhlimaan jellonia voittoa. Mutta jos ne eivät voita, niin sitten en tiedä, en ole niin pitkään miettinyt tätä asiaa. Mutta minä toivon, että suomalaiset voittaa. Ja minä rukoilen niiden puolestaan. En Allahille, Jumalalle rukoilen. Kyllä. Ja haluan toivottaa teille hyvää päivän jatkoa ja kaikki tulee olemaan tip-top. Uskokaa minua. Bye bye.